Periaatteessa. No niin. Niin kuin nyt. No ei oo noin vaikeet. No bing. Miltäs se teleport kuuluu? Toi vähän kyllä sattuu. No. Ihan ok. Mut ihan tämä nyt en oo enää mindblockit 65, niin elämä hymyilee. Olisiko toi bingo sun hardesti? Ois. Jollain 20 spotilla. Enemmän niinku 40 spotilla. Marner olis tilanteet, kun mä pääsin 79. Kono, bingo varmaan vetää sen vähän pian. Mieti jos oikeesti vetää. Mä en kyllä ihan usko, että se on joku vitun golden difficulty. No ei se vissiin ole. Ei silleen puhalla, mutta... Mikä tilanne sulla nyt sinne niinku attemptit ja progressit? En mä oo kattonut attempteja, pelottaa, mutta mulla on joku vitun sitä pallosta sataa. Onks sä sit pallosta sataa? Se on joku 3-4 viivasta. What? Se oli vitun vahingossa. No siis mulla oli se runi varmaan niinku 80, mutta se on silti niinku aika sairas. Se on jo aika niinku kaiken kattava runi, mulla oli aika monta kertaa kans. Mulla oli kans siitä lavesta. Mulla on nollasta, sairaat 14%. Mut mä oon pelannut nollasta kuin 20%. Niin paljon ottettiin? Ei, kun sanoin, että on pelannut nollasta 20%. Niin kun meistä kattu paljon ottaa. Mm. Just nyt joku 10 kohta. Yes. Kiitos. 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 Jumalauta. Hyvä Claude. Hyvä Claude. Hyvä. Aika lähellä. Hyvä Claude. Tuo oli kyllä instant recovery, ei haittaa yhtään. How many attempts? Liipi, tuossa siinä sun klipissä varmaan näkyy se 93. No varmaan. Tuon verran uusi. Vai se 93 vai? Tää on aika paha. Kas aika joku kasetus.